kemikaali. Sun naurissa herra Lindberg. Hän yksinäiseltä vaikuttaa. Ei hassumpaa, ei hassumpaa. Korkea otsasi ilmentää älyä ja täyteläiset huumesi muodostavat vasteellisen kokonaisuuden. Persö. Hassu sukunimi. Nyt se kirja on joutunut väärin käsiin. Mikä ihmeen kirje? No se, joka minä kirjoitin. Se, joka oli tässä korissa. Rakkauskirje. Mitä siinä luki? Olin ennen poika iloinen. Hei. Minä tästä sitten lähdenkin. Onks toi sun fursona? Kringe? Itse oot Kringe. Täällä taas Pinja. Ja Pontus Ja Pinja. ja Perse-kokkiohjelma. 2 shots of vodka. Turpa kiinni! Ei ole ruokaa. Go back to sleep and starve. It's disgusting! I cannot do this any fucking more! Toksuu kolliselta. Kyllä on mukava asua näin rauhallisella alueella. Sieltä roikkuu! Anteeksi. Teemme hänelle kokeen. Kauan on kärsitty vilua ja nälkää Balkanivuorilla taistele laulupa perässä, Risto. Ei mink. Yritä vielä, Risto. Vilu ja nälkä ihmistä syö on pelkä vatsaa kaivertaa. Äkkiä Balkani jakkaraa. Jou, jou, jou! Ja Vankila! tämä mölymassina. Olin ennen poika. Kyseessä on tyttö. Minä olen joka päivä tähän aikaan 2 päivää poissa. Älkää pasko. Minun pitää katsella TV-PC:n ruokavinkki. Jääkaappiin. Risto rappaaja. Risto vain esitti välillä Hektoria, koska hän ei voinut olla Hektor. Mitä sinä luulit, että Hektor oli kirjoittanut sen rakkauskirjan, vaikka todellisuudessa Hektor oli kirjoittanut sen. Ja sitten se joutui siihen koriin, jonka Risto toi Hektorille. Risto. Ei minkäänlaista musiikkikorvaa. Missä sinun vanhempasi ovat? Äiti on norsu. Se pakottaa herra Lindbergin mukaansa tiirikoimaan. Karistely kielletty. Tissi ja kakka kanaa. Tissi kakka, pussita ja pakasta. Perse, älä unohda nikkaa. Saatko sinä ajaa pizzataksia? Kyllä on mukava asua näin rauhallisella alueella.